kuinka pitkälle saa mennä uskonnon arvostelussa tai jopa pilkkaamisessa ja missä teidän mielestä kulkee vakaumusten ja kunnioittamisen ja sananvapauden raja. Ja nyt aloitetaan puheenjohtaja Petteri Orpo, ole hyvä. Sanoin tuossa alussa, että ne keskeiset arvot on vapaus ja vastuu tässäkin asiassa, jos on jos on vapaus uskonnon harjoittamiseen, niin minusta kuuluu myöskin vastuu. Ja se tarkoittaa sitä, että ei, ei, ei tässä maassa poltella raamattuja, eikä tässä maassa poltella koraneja, eikä mitään mitään muun uskonnon tunnusmerkkejä tai pyhiä asioita. Se vaan on niin. Eli ei saa? Ei saa. Ja minusta tämä on, tämä on näin tämä pitää olla. Me pitää kunnioittaa ihmisiä heidän vakaumustaan, ei pilkata niitä, mutta se ei kuulu tähän maahan. Me pitäisin tästä tosi tiukasti kiinni. Sebastian Tynkkynen, perussuomalaiset. Joo, no me ollaan kyllä ihan päivästä mieltä. Tietenkin, Vai. mitä tulee rikosoikeuteen, niin totta kai okay. pitää olla oma omaisuutta mahdollisuus hävittää, jos niin haluaa. Ei siitä saa ketään rangaista. Se on eri asia sitten, että onko se järkevää, mikä on turhaa provosointia, mutta niin pitää saada tehdä. Uskontojen nimissä myöskin alistetaan ihmisiä. Mä oon itse elänyt tosi tiukassa kontekstissa, jossa mun seksuaalisuuden takia on syrjitty. Ja mä koen, että ihmisellä pitää olla vapaus kritisoida hyvinkin vapaasti sitä, mitä hirveyksiä myöskin uskonnon nimissä tehdään, vaikka siitä joku loukkaantuisi.